ensimmäinen puolijoukkue tähän autoon, toinen puolijoukkue seuraavaa. Ensimmäinen ja kolmas ryhmä. Lavalle mars. Toinen ja neljäs ryhmä odottavat seuraavaa vapaata ajoneuvoa. Kaikki saatani sit on. Miten minä istun reppuun? Ei jumala, mut varo nyt saatani. Vaista vähän. Rakentaakseen maansa jälleen kukoistukseen edellisen sodan jäljiltä, on taas joutunut raan hyökkäyksen kohteeksi. Jälleen kerran on sama vihollinen, joka runsaan puolen vuosituhannen kuluessa, lyhyin väliajoin, on yhteensä noin 100 vuotta, hävittäen, murskaten ja murhaten, käynyt sotia pientä kansaamme vastaan, tunkeutunut alueellemme, surmaten lentoasellaan rauhallisia kansalaisia, pääasiallisesti vanhuksia, naisia ja lapsia, ja tuhoten rauhallisten kansalaisten omaisuutta. Tuossa noin. Suo. Siinä kastetaan Koskelan joukkue. Koskela tukee 3. kiväärikomppaniaa. Lammio miehineen tulee tänne oikealle laidalle tukemaan siltä suunnalta. Saattaa jalat kastua. Voit pysyä nuo. Ne kun alkavat hehkumaan, niin eiköä vie naapuria ihan tukkasuoksi. Pieniä ne on silakat joulukaloiksi. Kyllä sitä kuulee tuollakin puolella. Eikä sitä kaikki ole niin vaan menossa kuin puhutaan. En tiedä. Pitänyt Pohjanmaan poikia sitoa puuhun kiinni, jotta ne lähtisivät sen aikojaan.